Ozan Yanar on täsmälleen eri mieltä pankkien yhteisvastuusta kuin Laura Huhtasaari. Lisää tästä FK:n talkshowssa Suomi Areenassa Porissa. Mihin yhteisvastuussa on vedettävä rajat? No kyllä me jonkinlaista yhteisvastuuta tarvitaan. Minä vetäisin sen nollaan. Pitää muistaa, että se, että eurooppalaiset maat voivat hyvin, niin Suomikin voi hyvin. Ideana se, että pankit keräisivät kansallisesti puskurirahaa, on ihan hyvä, mutta siinä vaiheessa mennään pieleen, kun se siirretään sinne yhteiseen kassaan. Onko tämä oikea kehityssuunta? Ei. Kannatan tätä yhteistä talletussuojaa. Tämä tulee parantamaan pankkien tai siis ihmisten halukkuutta sijoittamaan pankkeihin, pankkien maksuvalmiutta. Yhteinen sitä ja yhteinen tätä on tie kohti liittovaltiota.